Neste-appi mahdollistaa tankkauksen kätevästi matkapuhelimellasi ilman korttia tai käteistä. Appin avulla voit hakea asemia ja niiden palveluita sekä hyödyntää asemien tarjoamia etuja. Voit liittää maksutavaksi joko oman pankki- tai luottokorttisi tai Neste-yksityiskortin. Nyt voit maksaa myös Apple Paylla. Lisäksi voit halutessasi lisätä oman plussakorttisi Neste-appiin. Applikaatio tunnistaa, kun olet mobiilimaksuasemalla ja etusivulla oleva tankkaa-nappi aktivoituu. Paina tankkaa. Valitse mittari, josta haluat tankata. Vahvista maksu henkilökohtaisella tunnusluvullasi, kasvojen tunnistuksella tai sormenjäljellä. Nosta pistooli ja aloita tankkaus 3 minuutin sisällä. Tankauksen lopetat asettamalla pistoolin takaisin paikoilleen. Tämän jälkeen saat puhelimeesi kuitin ostosta ja voit jatkaa matkaa. Lataa Neste-appi sovelluskaupasta ja asiointisi Neste-asemilla on entistäkin helpompaa ja sujuvampaa.